Tervetuloa hyvä yleisö tälle videohaastattelun pariin tänne Mikkelin Mikaeliin. Meillä on tällä viikolla juhlaviikko, saamme ottaa puolen vuoden tauon jälkeen jälleen yleisöä saliin. Juhlan tästä viikosta tekee lisäksi myös se, että meillä on vierailevana kapellimestarina ensimmäistä kertaa Mikkelin orkesteria johtamassa Eero Lehti. Tervetuloa Eero Mikkeliin. Kiitoksia, kiitoksia. Tämän viikon ohjelma on nimetty Kevään triptyykki. Meillä on kolme teosta siinä. Kaikki ajoittuu tuonne toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan. Miten kuvailisit tätä teemaa tai sitä punaista lankaa tässä meidän ohjelmassa? Rytmiikka voisi sanoa, että on niin kuin tämmöinen yksi iso keskeinen. Sitten mielenkiintoisesti katsoa sekä itään että länteen ja sitten ollaan vielä Euroopassa, että triptyykki tulee sekä ilmansuunnista että myöskin se, totta kai se kolmen teoksen rakenne on kolmiosainen triptyykki sinänsä ja sitten sen aloittaa vielä triptyykki. Tässä on tämmöisiä sisäkkäisiä yksiköitä, mutta rytmikkyys on ehkä se kantava teema, jonka ympärille tämä keskeisesti rakentuu tämä ohjelma. No, ennen kaikkea kiitokset siitä, että te olette olleet mukana tässä vaikeina aikoina ja se on siellä, missä on ollut yleisöä, saatu ottaa pieniä määriä. Joensuussa on ollut 15 ihmistä, mutta että kaikesta huolimatta se on ollut tosi arvokasta meille taiteilijoille ja on ihana nyt taas myöskin paikalla olevalle yleisölle todella päästä sit soittamaan ja tuomaan se minkä vuoksi me ollaan olemassa, voisi sanoa, niin tuoda se sitten teille ja näillä riemuilla. Se on se, miksi meillä itsekin jaksaa tehdä tätä hommaa, että tietää, että se menee oikeaan osoitteeseensa. Että kiitosten kanssa mielenkiintoista ohjelmaa seuraamaan. Tervetuloa ja oikein ihanaa kesän odotusta siinä samassa. Kiitos.